Morjesta vaan kaikille, Sanolla Vartubettaa taas tänään. Tänään tulee My Day-video ja nyt me menemme syömään aamupalaa ja katsotaan mitä me teen tänään. Mites pimeä? No ei tässä mitään. Okei, no mä menen syömään aamupalaa. Et sä mene. No et sä nyt pääse. Hei, miks mä en pääse, hei? Tää lusikka ei väpättää tälleen. Ihan kohta syöt. Tossa on hammaspesuvehkeet, mutta ennen kuin mä pesen hampaat, niin pakko kyllä muistella siitä, kun mä olin täällä 24 tuntia. Tosin se video ei vielä tullut YouTubeen, koska ei ole 4000 tilaajaa, mutta kannattaa he tilata ja jakaa kavereille ja näin, niin sitten saadaan 4000 tilaajaa, niin te pääsette myös näkemään paljon nopeammin sen 4000 tilaa spesiaalin. Mutta nyt meikäläinen ne pesee hampaat. Nyt kun mä oon pessyt hampaat, niin nyt mennään pelaamaan mun pikkuveljen kanssa F1:stä. No niin, mä oon siis tosiaan tää Ferrari ja toi alempi on sitten mun pikkuveli. Täältä lähdetään Buttoni ohi. Nyt mä ajattelin ton pelaamisen jälkeen mennä tonne ulos heittelen vähän frisbeitä ja muutenkin ottaa raitista ilmaa. Niin. No niin, mennään ulos. Täällähän paistaa lunta, eikö siis sataa lunta. Mä otan ihan kohta korin tänne ulos ja vähän heittelen koriin, mutta ensiksi mä vedän pikku heiton tonne ja vedetään. Voilaa! Kirjaimellisesti metsään meni. Nyt haetaan kiekko. Ja sehän meillä löytyy täältä. Mä säilytin mun frisbeegolfkorin koko talven täällä leikkimökissä. Oho, mikä se on tippu? Tämä tippu tosta, niin pistetään toi tohon takas. Noni. Noni, nyt lähdetään puttaa tohon koriin. Katsotaan mennäänkö koriin, mut joo, lähdetään vetää. Ja sinnehän se meni aika hyvin. Huomas muuten, kun ei ollut talvella yhtään heitellyt frisbeitä, niin kun ei ole vähän aikaa heittänyt ja nyt kun aloitin taas heittää, niin kyllä se huomasi, että taidot oli vähän ruosteessa, mutta ollaan ihmeen tavalla lihas. Muistestahan se tuli taas, että miten heitetään kiekkoon, niin kyllä se sitä aika nätisti lensi. Meni aika vihkoon. Tämmönen Oliverin työmaa talvella. Täällä on kyllä aika paljon lunta. Tälle täällä näyttää. Mä en pääse tänne, koska täällä on niinku, tässä on jäätä. Jos sä haluat nähdä tätä työmaata vähän tarkemmin, niin klikkaa jommasta kummasta täältä sivusta. Että ilmestyy jonnekin tänne ja kuvauksessa on vielä linkki siihen videoon. Mä äsken yritin vähän kiinnittää tätä frisbeegolfkoria kiinni, koska tää vaan oli vähän irronnut tälleen, kun nää on kaksi eri osaa, niin mä kiinnitin nää tästä. Niin siis kattokaa mun käsiä. Ne on ihan mustat. Nyt lähtee pientä treeniä. Mä vedän vähän leukoja ja tolleen. Mä söin äsken päiväruoan ja nyt mä otan purkkaa ja 3:30 meikäläinen menee parkouriin 8 tunniksi vähän temppuilemaan ja 3:30 siis alkaa ja semmonen 40 minuuttia, niin sit mä lähden sinne. Käytetään tää juomapullo ja sitten lähdetään parkouriin. Ai säkin halusit tulla mun mukaan parkouriin. No ei nytte. Mä lähden nytte. Moikka! Moikka! Parkourista tultu ja oli kyllä aika rankat treenit. Nyt mä menen syömään tortilloja.
Ai vitsi, te teki hyvää syödä ton treenin jälkeen, mutta mulla ei varmaan enää mitään tässä illalla kuvattavaa, joten mä varmaan lopettelen tän videon, elikkä kiitos katsot videon, toivottavasti tykkäsit. Nähdään uuden videon parissa, se oli Oliver ja se olisi moi moi!